Ei. Lähti kaikki karkuun. Otatko sä tän saman talon vai toi toinen se? En mä tiedä. Mikä maksaa hiukan enemmän. Minun pitää tulla ringuttaa sun kelloa. Joo, heti kun mä oon mennyt sisällä. Enter with friends and grab. Kyllä. Ha, tää on vähän hienompi. Mä haluun tän heti. Täällä on, katso tää. Telkkaria. Ruutulattiainen. Millainen kanssa toinen on? Parempi. Se tää on hiukan. Hei, täällä on niinku pöydällä viskiä eikä kaljaa. Ei hitto. Nyt otetaan viskiä. Oi hitto, kun se on vähän hienompi vessakin. Katsotaan, mä menen nyt katsomaan minun. Täällä on seinällä kunnon telineet noin tuolla mun BMX-pyörällä, tuohon mahtuisi toinenkin. Mä nyt menin mun taloon, mä haluan katsoa mitä täällä on. Kun sun taloon. Tää on samanlainen kuin sulla. Okei, mate. Tää on täysin. Miksi täällä on naisen? No siellä on naisen vaatteet siellä. Lattialla. Lattialla, makuuhuoneessa. Drink whiskey. Drink whiskey. Yes, I will drink whiskey. Whiskey. Nenään meni. Oppis. Isua saa rikki. Mua saa rikki. Kato, kun tuli hienot veret tohon aitaan. Kiitos tästä. Et sä siihen vai? Ei, ne vaan mä yritän jää mun talliin, että saa korjattua tää. Paras! Toi ihana parkkeeraus, oi! Nonni. Meidän pitää vallottaa se vuori crossimopoilla. Joo, mä kävin tuolla siellä autokorjaamossa ja sit mä kävin täällä vaatekaupassa. Autokorjaamo vai mopokauppa, kumpi se nyt on? No en mä tiedä, se joku ihme paint-paikka. Ja sit, missä niin sellaisia crossimopoja ostettuu? Crossimopoja? Tossahan on! Oho, mitäkö kalli ostaa? Tilot netistä. Mä ajattelin. Sit sä vois aina ottaa sen. Eikö tää mun moottoripyörä kelpaa? No ei se mikään maastomönkiä oo. Mä pystyn näyttää keskarajia. Mistä sitä pitäis näyttää? Nousi kakkosesta. Nousi kakkosesta? No kyllä siitä pystyy näköjään. Pystyy ajamaan samalla tällä näin! Okei, meidän piti mennä sinne ihme vuorelle. Missä se vuori niin sit on? Se on täällä. Jos on tossa. Tonne noin. Me mennään jotain ekstreme maastotiet sitten. Mä seuraan sua. Me vaan vetetään crossi. Crossi! Bussi! Crossi! Bussi! No ei bussin kanssa vuorelle. Näin kato ollu. Au! Ei kannata näyttää keskariin toiseen, kun ajaa, kun ei näe mitä valta edespäin tulee. Ai mulla onkin pistoli nyt. Eiku haulikko tähän tää onkin. Poliisit tulee kuva. Ammuit. Mä metsästän sua. Au! Mä en itse meidän jalat enää puskaa. Aha, nyt tulee poliisei. Okei. Se oli vahinko! En oo nähnyt sitä toista, milloin samanlainen pyörä kuin mulla. Ei oo samanlainen, mulla on sprunkki. Mikä numero sä oot? 79. Mä oon 44. Siellä joku menee! Sieltä joku tulee! Ja täällä, onks täällä joku näköalapaikka? Hei, täällä on joku mui, täällä on joku patsas. Täällä on tää pallo! Tää rantapallo, minkä voi työntää alas tuolta. Pystyy työntää alas? Joo, se pystyy työntää se alas tuolta. Ja sit se pyörii silleen niinku bum bum. Se on sen parin tonni. Kato! Hei, siellä spawnas toinen viereen, lol. Ei mul vaan. Sinne lähti! Sun menee siellä, mä pyöritän itse omani.
Oho, se ilmestyi uusi. Kyllä oikein. Noin, nyt se lähtee mun mielestä. Sinne menee. Vähän lagia menee toi sun joo, mullakin menee se sun ihan tökkiä. Mennä katta mihin ne menee. Polssi tänne! Ai sun jäi jumiin tänne jokin puuhun. Ai mun on täällä alempan jumis. Mä tökkään tän mulla palloa. Mistä teet kumpi on kumma? Tää ei lagaa. Tää ei lagaa tää pallo nyt alo. Ai vittu! Mitä sä teit? Mitä sä teit? Mitä? Sä ajoin päin puut. Jalo. Fuck you! Tahto mun pyörän takas. Jee, mä kaahan sitä hei toi pallo taitaa osu autoon. Se osui autoon. Livistin sun mopoon. Mä ostin kaiken täältä. Ja siis niinku, että mun on kaikki nyt taas full. Katsos mitä mä... Mitäs minä? Minä voin ostaa PSG:ssä ja... Shoplift. No, come back without the cops, please. Aista kakka! Nyt sinä kuule! Nyt minä ryöstän tämän, kun sinä et antanut minun ottaa ilmaiseksi PSG:ssä, vaan se on 5 dollarin. Ammuiksä sitä? Joo. Helikopteri. Ei kai nyt sentään. Kyllä sentään. Mut ne hukkaa meidät. Jep. Ehkä. Se oli high five. Varo poliisit. Poliisit vastaan. Tuo tulee 2 helikopteria. Mitä? Mitä mä teen? Ei mopo, ei! Mä pelastuin. Mun mopo meni jokeen. Mua ei löydetty. Mä juoksen täällä. Mun mopo meni jokeen ja meni rikki. Oh. Mulle käskettiin, että mun pitää... Oi hitto, tuolta tulee poliisiauto. Mut huomattiin, perkele. Tuolta tulee helikopteri. Moro! Ei mitään, eikö sä... Voin vittu, tää olikin näin syvää. Menikö sä ajatko siihen jokeen mopos kans? Joo. Kato terve, mun mopo meni siihen myös. No voi vittu. Eiks tänne muka saa täältä? Muuta ammutaan tuolta helikopterista. Tää vaan katos tää mopo. Mopo no vaan niinku katos tänne. Mitä se pentele helikopteri on? Poliisi on tuolla vuoren päällä. Että tähän tulee yksi poliisi, kolme, neljä poliisiautoa, poliisit juoksee täällä. Mä kompastuin, mä kuolen, että mä tipun kallioon! Onnittelu. Tää menee junaa! Ai se menee junaa? Joo, mä yhä olisin hypät sen kyytiin. Mä hyppäsin sen kyytiin. Hitto! Mitkä palettitarssit? Mut kun meidän piti mennä crossimopojen kanssa, niin molempien crossimopot meni hitto perseeseen. Yhyy, mä en tiennyt, että se joki on niin syvää. Hei, tuolla on nuotio, mennään kuivatella. Mennään kuivatella tuolla nuotiolla. Nuotio, juosta! Mä siihen nuotioon. Joo. Nyt me syytetään palaa. Joo. Älä viitti, sit juokset takaisin järveen. Joo. What? Sä oot märkä. Mä itse sinne. Mun on niin vähän elämää. Katsotaan, mä menen näin. Hän hiippu. Mä kerron sun pelottavan tarinan nuotio äärellä. Kerro. Aa, mun pylly lämpee liikaa. Pylly lämpee liikaa.
kato, grillataan tää auto. Just näin. Come on. Ei siltä tapahdu mitään. Must. Sillä on pakko tapahtua edes jotain. Ei se vaan voi olla tosa. No niin. Syttyhän sit jo rengas. No niin, nyt sitten rengas. Mennään sinne sisään. Mennä tuolla lautaa. Mitä? Miksi sä haluat kuolla? Hot Wheels! Why would you like to have Hot Wheels? Hot Wheels! Hot Wheel. One Hot Wheel! Aa, niin se sammuu. Nyt siinä ei ole rengas, tai siis niinku kumi enää.